Moikka kaikki ja tervetuloa ensimmäisen videon pariin. Ja tässä siis mä arvostelen kaikkea mitä mä sain. Kävin virvomassa. En mä itse asiassa niin paljon saanut. Meillä oli vaan niinku, oliks se, joo, 13 oksaa. Ja joo. Me aloitetaan. Näillä näitä on niinku kahta. Mä en niinku syö näitä, mä niinku arvostelen nää ulkopuolelta. Nää on tällaisia, mitä nää on. Nää on näitä pandan näitä. Mikin aika monella on näitä. Meillä onkin näitä. Ja niin, mä en oo vielä maistanut näitä, niin. Mielestäni on semmosia, niin näissä on ainakin suklaata. Ja tässä on myös toppeja tai tässä on jotain krispietä. En tiedä, koska nyt lukee joku krispiä, joo. Ja mä annaisin ehkä näille 3-5, koska nää ei oo kuitenkaan mun lemppareita ja suklaa ei oo mun lemppari. Laitetaan nää takas tonne. Sitten mä sain tällaisen patukan. Tällaisen. Jossa on mintti, mä tykkään, koska minttu on hyvä maku. Mä ainakin tykkään siitä. Se on tällainen. Mä annan tälle myös 3-5. Jossa on mint, tää on... Ei kai tää on ligööri. Tuossa on villeet ligöörike. Tää on ainakin täyteen lakritsi. Tällekin mä annan varmaan saman kuin noiden äskeisillä, eli niin. Nyt mä sain tällaisia. Nää on ehdottomia parhaita juttuja, mitä oikeesti voi saada. Vaikka näin liitykkeen pääsiä, nää on tosi hyviä. Mä rakastan nallikarkkeista, mä rakastan myös näitä, niin nää saa ihan oikeesti 5-5. Nää on tosi hyviä. Vaikka näin liitykkeen niin pääsiäisen, nää on tosi hyviä. Nää saa oikeesti 5-5. Ja sit mä sain tällaisia. Nää on myös tällaisia pandan näitä. Mitä nää on? Näitä yhden noita. Nää on näitä täytelakkuja ja sitten mansikka täytelaku. Mä tykkään enemmänkin mansikasta, niin... Tää ehkä saa 3-5 ja tää saa 4-5, koska tää on... Mä tiedän, että mansikka on vähän parempaa kuin suklaa. Vaikka jäät olis vähän eri asia. Sitten mä sain 2 tikkaria. Joo, näitä vaan varmasti saa kaupasta. Näitä mä en oo nähnyt ainakaan itse kaupassa pitkään aikaan, et mä en tiedä mistä on näitä saanut. Mä en tiedä onko näitä, mutta näitä pitäisi ainakin olla kaupassa. Mä en tiedä onko sitä hyvää, niin mä en ehkä annan tälle 2-5. Ja tää on toi, mikä se oli, mandariini vai mikä se oli, appelsiini. Niin mä annan tälle 3-5. Vaikka mä annankin aika huonoa arvosana, mutta ihan sama. Kuitenkin mä arvostelen. Ja sit mä sain jonkun tällaisen. No itse asiassa aika pahoja. Varsinkin jos tää on mustikon makuinen. Meillä on näitä niin monesti, niin... Tää on oikeesti 1-5, koska... Musta tää ei liity... Tää on jotenkin vaan joku suomikarkki. Tää ei liity mitenkään pääsiäiseen. Niin, 1-5. Oikeesti, miksi pitää olla tällaisia? Ja sitten mä sain tällaisen pandamunan. Kun mä virvoin mun äidillekin, mä sain tällaisen. Harmi, kun niissä kindereissä näkee oli sitä salmonellaa, niin ei sitten tullut yhtään niitä. Kun siitä voi saada niitä niin kuin päänsärkyä, huonoa oloa ja silleen. Mun mielestä pandamunat, jos niistä tulee vaan niitä näitä. Jos niistä tulee näitä, niin ne on ihan parhaita. Mulla on näitä kyllä miljoona, mutta ihan sama. Mulla on vaikka mitä tollasia. Mä annan tällä, jos täällä tulee sellaisen. Mutta tää suklaa ja ok. Ihan ok, mä oon varma. Ei se kuitenkaan niin hyvä oo. En mä oon varma. Mä annan tän 4-5. Ja sitten mä sain tällaiset. Nää vaan tommosia perussuklaa tällaisia. Näissä ei mitään sisällä. Ei kummassakaan. Annan näille 2-5. Nää on aika pieniä ja sitten nää suklaat, no ihan ok. Sitten mulla on näitä niin paljon, oh my. Näitä ei se paljon, mutta ihan sama. Näitä mitä mä oon. Näitä. Nää on ihan järkyttäviä nämä pikkuset. Koska nää suklaat on hirveän pahoja. Tulee hetkessä niinku jano.
tiedän oikeastaan, no niin kauheita. Mutta on nää kuitenkin ihan ok, mutta ei nää niin hyvä makuisia. Voi nää kuitenkin syyä, mutta ei mun lempparilistalla on, niin mä annan ne 1-5, koska ei, ei. Sitten täällä on yksi tämmönen suklaaraha. Tää nyt ihan 2 eurolta, koska tää on 2 euronen. Voi minä täällä kauppaa ja feikat. Joo, mä sain tämmösen jätti 2 eurosen. Ja kuitenkin nyt teki yrittää rikkoa tätä ja sitten tajuikin täällä vaan suklaata. Sitten mä varastin vähän niinku. Mä tykkään näistä. Tää suklaa yleensä aika hyvää, niin mä olen näille 3-5, koska nämä on mun mielestä aika hyviä yleensä. Täällä sisällä, mä voin vähän aukasta tätä. Tämä on hyvää. Ja oikeesti. Joo. Ei tästä aio olla muuta, kait. Ja sit mä söin tällasen, eiku ootapa, en oo syönyt. Tämmönen tutti frutti. Nää on tosi hyviä. Mä tykkään niitä ainakin näistä. Ja mä annan näiden 4-5, koska täällä on paljon näitä. Tai no ei nyt niin paljon, mutta tutti frutti on hyvää, niin totta kai pitää antaa sen 4-5. Se oli tietenkin viimeinen. Joo, itse asiassa mä niinku söin nää jo. Että sen takia pientä löytyi oudosti ja täällä ei edes kuulu mitään, täällä ei mitään. Joo, tässä oli kaikki. Woo. Ja mä näytän nää kaikki. Pikkuset nämä pandat, mitä mulla on. Ainakin mitkä nyt tässä lähestöllä on, niin. Mä ainakin löysin 4 näitä, mulla on 2 samanlaista. Eiku, mitä? Nää 2 on samanlaisia. Täällä on lähtenyt kädet. Oikeesti. Mä en tykkä, kun täällä on lähtenyt kädet. Sitten mulla on 2 tällaista. Pandaa. Ja sit mulla on paljon muutakin, mä en jaksa hakea niitä. Ja joo, tää oli eka video. Ja hyvää pääsiäistä. Toivottaa nämä pikkuset. Ja älkää huoliko, tää on siis vanhempien valvonnassa, niin. Joo. Moikka!